Kokeilepa hei vielä, tuus tänne päin, tule. Sehän menee hienosti kuule. Meni. Sähän menit ihan ilman kelkkaa, menit kelkan luokse. Huomasitko? Miten sä menet noin lujaa kuule? Näytäpäs vielä miten sä meet. Osaatko mennä ilman kelkkaa? Kokeile, sähän menit se ilman kelkkaa sinne kelkan luokse. Kokeilepa vielä ilman kelkkaa. Herätys. Sä nukuit siinä melkein. Mä luulin, että sä nukuit. Olitko ihan nukkumassa, olitko? Kokeilepas mennä ilman kelkkaa. Tosi hyvä. Me vaan rauhassa. Kokeile ihan rauhassa. Kokeilepa mennä rauhassa, Robert. Ei tarvitse tehdä liian lujaa, kun me vaan sille ihan rauhassa. Jäit sä nukkumaan? Mä luulin, että sä jäit nukkumaan. Yrität sä törmätä isiin? Mitä? Yrität sä törmätä? Oi. Väsyttääkö? Vai hengästyttääkö? Joo. Vähän hengästyttää. Ai, törmät kuule. Joo, karkuun. Kokeilepa ilman kelkkaa, hei ajaa isi takaa, kokeile. Tee vaan rauhassa. Tuu. Kokeilepa vähän mennä rauhassa. Ai itse rauhassa. Ota molemmat. Ei tarvitse tehdä niin nopeasti kuin ihan aluksi, kun kokeilepa tehdä silleen rauhallisesti. Sitten kun osaa enemmän, niin sitten voi mennä nopeasti, mutta se on hyvä opetella tosi hienosti. Kyllä mummi ja vaari varmaan ihmettelee, jos Robert osaa jo ihan itse luistella. Tosi hyvä. Mene vaan rauhassa. Tosi hyvä. Hienostihan se menee. Löysitkö sä jotain sieltä maasta? Mitä sieltä löytyi? Muurahainen. Oho, ei ne taida talvella olla täällä. No, vaan joutunut tänne. Toihan menee tosi hienosti. Menit ihan pitkän matkaa. Tosi pitkän matkaa menit kuule. Nyt tuli vähän leikkiä, kun tulikin. Kakara. Kukas silleen sanoo? Onko Muumintarinassa joku sanonut kakara? Ja kukas sanoo kakara? Posteljooni. Posteljooni! Oliko siellä joku kiusaava kakara? No pikkumyy. Ai, se oli pikkumyy! Mitä se pikkumyy teki posteljoon? Tekikö se kuopa? Joo. Voi että oli riiviö. Näki kakara. Riiviö.